Kirsikkasydän aloittaa viisiosaisen suklaamurroset-sarjan, jossa jokainen sisarus kertoo oman tarinansa. Kirsikkasydän kertoo 13-vuotiaasta Jerry-tytöstä, jolla on tapana kertoa valkoisia valheita. Jerry ja hänen isänsä asuvat kaksistaan, mutta muutoksia on tulossa. He muuttavat Somersetiin, missä uusi koti odottaa. Talo sijaitsee merenrannalla ja näyttää ihan sadun linnalta. Voisiko Jerry saada täältä kauan kaipaamaan äidin ja kaupan päälle 4 siskoa? Saako hänen isänsä vihdoinkin aloitettua haaveilemansa suklaayrityksen? Uusi arki lähtee käyntiin ja Jerry saa huomata, tarviiko valehdella tullakseen hyväksytyksi, sillä kaikki toivottavat hänet tervetulleeksi perheeseen.